Unibet on Kindred Groupin omistama vuonna 1997 perustettu nettikasino, johon kuuluu niin vedonlyönti, pokeri, lotto sekä bingo ja kasino. Kindred Group on yksi suurimmista verkossa toimivista rahapeliyrityksistä ja Unibet on osana suurta liiketoimintaa. Heidän tavoitteensa on jakaa asiantuntevaa tietoa urheilusta jolloin vedonlyönnin voi perustaa. Unibet tarjoaa laajimman valikoiman urheiluvedonlyönnille tunnetuimpien lajien lisäksi myös lajeja sekä otteluita. Jotka eivät ole vielä tulleet yleisesti suureen suosioon, Unibet on saanut useampia palkintoja toimintansa laatuun ja sisältöön liittyen, esimerkiksi pokeri. Urheiluvedonlyönti ja sosiaalinen vastuullisuus ovat olleet palkintojen aiheina. Nettikasino tavoittelee vastuullista lähestymistapaa pelaamiseen sekä haluaa pitää tuotteet ja palvelut laadukkaina käyttäjiä varten unohtamatta kampanjoita. jotka ovat kohdennettu jokaiselle käyttäjälle sopiviksi. Unibetin nettikasino tarjoaa kattavan valikoiman pelejä sekä vedonlyöntiin urheilulajeja. Sivustoa on helppo käyttää niin tietokoneella kuin matkapuhelimella ja luotettavuudestakin kertoo jo paljon se, kuinka kauan Unibet on palvelua tarjonnut kampanjat. Joita pelaajille on tarjolla ovat aivan omaa luokkaansa ja tervetuloa. Bonus houkuttelee vähintäänkin kokeilemaan sivustoa. Rekisteröityminen on nopeaa ja pelitili on vahvistettu muutamassa minuutissa jonka jälkeen voittojen saaminen onnistuu vaivattomasti.